Jaha, katsottapas koppia. Sieltä tulee pii. Sieltä tulee pii. Katsotaan ensin tästä ulkoa. Ja pistän vähän tuota isommalle. Sehän näyttää tosi mukavalle. Tos mukavallehan se näyttää. Eilen ei kuvattu, kun käytiin ajelulla. Vähän hupailtiin. Hupailupäivä välillä. Joo. Eikä illalla enää jaksa. Meikäläiseltä meni voimat sinne. Ajoin puolet matkasta. Joo. Miltä se näyttää? Täällähän se isäntä mökis. Oi hyvänen aika. Täällä on lattiat ja kaikki. Onko likaiset kengät mulle? Ei se. Ei oo kyllä puhas. Joo, siellä oot jo laittamassa papereita tänne. Tämän verran tullut eristeitä tämän. Paperin verran. No se on hyvä, se kato tuulen suoja on ja itikkasuoja. Onpa kiva. Vitsi miten hyvää. Hyvä lattia tämmönen. No näitä, on. Näitä vaneria, nää on kierrätysvaneria. Missä lienne? Nää on tota, nää on lavalta niitä ikkunaluukkujen vanhoja. Aa, niitä. Vanereita. No näähän on joutuvia. Ohuutta, mutta laitoin tuolta yhden semmosen vähän jonninjoutavamman palan toista vaneria alle, että niinku tullut tuplakerros. Joo. On, mutta tää on ihan jokevän tuntunen. On kyllä tääkin. On, ihan hyvä. Vitsi miten hyvä. Arvelin, että keltainen lattia se olla pitää. No niinhän se on. Niin. Se on hyvä. Yksi tuli siihen oikein raakkumaan toki. No tulehan pii tiellä käymään. Tule pii käymään täällä, tule. Tule no, käymään. Tule pii. Tule, tule. En. Minähän en tule käskystä mihinkään. Pii ei käskystä liiku. Joo, tästä tulee tosi mukava. Täällä rupeaa olemaan jo pikkuhiljaa tuulen suoja. Niin. Vitsi miten mukava, kun tässä voi jää vaikka kahvit keitellä. Tai ottaa eväskahvit mukaan. Eihän myy nyt tähän kahvinkeitintä kyllä tuulla. Joutuu varmaan aggregaatin ottamaan mukaan mieleen niin. Kahvinkeitin. No mutta ottaa termospullossa. Niin. Tosi no, mukava. Tulee. On. Tuleehän tästä kuule ihan kiva. Kiva verkkokoppi. Eihän meillä verkkoja, mutta me voidaan käydä vaan tässä istuskelemassa. Onpahan sateisuja tulla rannassa. Niin, sataman ruppeni. Saa jatkaa elämänsä omissa oloissaan siellä. Niin, tosi hyvä. Pii raplovaa sillä nurkkaan. Ihan aurinko tuli esille. Pitäis muuten se allashomma kohta puoli, kun se veden tulo vähenee. Kuulitko? Että jos lämmintä tulee, niin se joudut vähän keskeyttämään ehkä tätä hommaa. Niin. Ikävä kyllä. Viipäpä. Muuten ei saada vettä. Otan sinut kyyttiin. Otan sinut kyyttiin. Kyllä on isin kissa, se on isin kissa. Onko se isin kissa? On se vähän äitinkin kissa. On. Hernekettosilmä. Kyllä on sulle nimeä keksi. Monilla kissoilla on hernekettosilmät. Niin. Ikkunasta ulos. Nyt kun sitä näkyy, se oli niin likainen tullessa. Ai se on pesty näkyy. On se vieläkin vähän sammea, mutta nyt sitä sen nyt ulos. Niin. Piipukkainen. Piipukalla on mökki lämpimässä. Kyllä. Piipu, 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 piipu. Pahan näköisenä. Piihän ei kovin kova sylissä viihy se. Kohta se rupee rimpuilemaan. Ei monestikaan. Joo. Se on semmonen rimpula. No nyt mie. Nyt mie lähen. Antakaa ruokaa. Onko se saanut ruokaa? Saa ruuvan just. Sinä oot kuulemma saanut justi sen ruuvan. No esitys, jos nyt haluu ruokaa. No piillä on esitykset. Joo. Kiva on kyllä. Niin on. Tästä tulee hyvä. Hyvä pikku möksä. Onhan se nyt kiva, kun se on kunnostettu niin tuolle. Että joo, se sinne oli. Tämä omalla tavallaan semmoinen nätti rakennus tuolla ollut, vaikka sillä ei ole sille niin. Käyttöä varmaan tulevassakaan, mutta
No niin, mutta kuitenkin... Onpahan kun... kuitenkin olemassa. Ja kun joskus on tehty, niin kannattaa aina säilyttää. Niin. Asioita. Hirmu huuvon kanssa tuo kissa tuolla. Niin se on. Mitähän sillä nyt oikein on asiaa? Mitä sillä on asiaa? Mitä on asia? Mitä? Oot saanut ruokaa just kuulemma. Sinä oot saanut ruokaa justissa. Niin. Oi voi voi. Kylläpä on töhräne meidän lammikko. Mutta se onkin sammakkolammikko. Joko oli sammakot tullut. Ei ainakaan näy mitään liikettä semmosun. Kyllä ne sieltä kohta ilmaantuu. Kyllä sulla siinä ruoka on näkyy syömättä ihan kuule pii. Ota vaan siitä. Ota vaan siitä. Lämmintäkin on. Eikö oo hyvää ruoka? Syö, syö, syö vaan kuule. Se on taas sitä, että ei kelepa. No. Ei oo muutakaan kuulepa neiti. Tai ruveta syömään. Kyllä se nyt auringon teki, kun en laittanut lippistä suojaksi. Eikä mitään. Oho. Rupes aurinko paistamaan nyt pahimmoin. Niin, niin no, no niin. Siis ihan hyvä, että paistaa, mutta kun mie en pannu mitään tässä. Pitäis sekin yksi hattu laittaa. Sillä, että joku vuori, se vähän iso oli. Pitäis ja pitäis. Vuorta sinne, vuorta. Vuorta sinne sisällä, kun pöhöttä, niin tarvii vuori. Vuoria. Todellakaan. Niin tarvii vuoria. Niin, siitähän siet varmaan on veteen. Vai eteet? En tiedä vielä. Korjatko vielä se? Tääkin on kyllä hienon... Hienon näköinenhän se on. Mulla on siihen tietty visio, millä sitä voisi vähän modifioida, mutta en tiedä. Kun katon, käytänkö hyödyksi. Niin. Saako niin suoraksi sitä nyt, että... Tää on aika venkura. Venkurahan se kyllä on, mutta se oikein sillä on ajatuksella. Okei. Okay. Siihen panisit siihen taakse jonkun levy. Tai jonkun. Varmaankin. Niin, katsotaan nyt, mitä tapahtuu. Gyl gyl gummingi. Gyl gummingi, gyl gummingi. Pitää vähän purkkoa vaan näitä entisiä systeemiä tästä ja katsoa tässä. Omanlainen siitä. Niinpä. Voi voi, kun on niin paljon kaikkea projektia. Sulla. Onhan sitä. Niin, meikäläiselläkin olisi, mutta me ei jaksa oikein tehdä mitään. Vitsi, ärsyttää. Ärsyttävää. Suorastaan niin. Se on suorastaan ärsyttävää. Se olikin kuusen alle laitettu se minun kasvimaa työnnetty. Ei se ollutkaan siinä lumikasassa. Niin ne rengas. Niin se iso rengas. Se oli kuusen alla. Niin joo. Kuusallahan niitä on niitä. Niin, mutta se yksi hyvä rengas, kato, on se. Ei betonirenkaita, kun me tarkoitin se... sitä, mikä leveä kasvimaali. Aa, niin se joo. Se, multinen, se on tärkeä. Mm. Saakohan sen pois siltä vielä? Vielähän se suohan siltä. Siinä aika hyvin kasvanut. Mm. Joo, mutta onnea mökille tässä vaiheessa. Hyvältä näyttää. Niin. Mitä siihen muuten sahasit? Käyvän kaahtomassa. No siis tommosia ohuja siipalleita. Siinä teet lisää niitä. Niin. Ja tein semmosia, missä on vähän enemmän täyttä särmää, niin jäpi tuonne pohjalle. Niin. Pohjalauvoksi. Tässä on muutama pinnasta, mitä tuli tuommoisia pinta, niin käypi. Joo. Minä sitten tuota räplasin vielä poikkeen nuo kaarnat, missä nyt oli sitä kaarnaa, mutta niin. On tämmöistä aika ohuutta. Joo. Mutta sehän piti olla kivut. Nyt tähän levitin ne. Enää kyllä pahan märkeä oo. Ja nuo mitä edelliset levitin, niin muutamaan päivän tuntui, että ne on melko kuivia. Aika jännä.
No tosi, nyt on tosi hyvin kuivaa tälle nyt, kun ilma tuulee, kiertää niin, tässä ja kyllä. Kevät kuivattaa. Kevät kuivattaa. Niin sulla on tuolla vielä iso pinor. Siinä on ne, mitkä oli tässä aiemmin. Okei. Okay. Niin laitoin tuonne sille ilman vasta. Joo. No onhan nyt missä tehdä. On missä tehdä. Mistä sitä ja tekisi? Telekuta. Niin. Missä sitä tekisi, jos ei tekisi jotain. No niin. Kyllä. Tämmöstä perjantaita vietellään täällä päin. Perjantaipäivä. Perjantakkia. Metsämanin sanassa. Metsämanilla hyviä sanontoja. Onhan Metsämanilla. Joo, terveisiä vaan sinne puolelle. Metsämanille ja Koneenmanille. Ja kaikille muillekin tupettajille. Ympäri ja ämpäri. Niin. Pohjois-Karjala ja Savo. Joo. Niin on, mutta semmonen on verkkokopin tarina tällä hetkellä. Niin, se on nyt aika kiva. Aika kiva on kyllä tosiaan. No, siinä voidaan joskus sitten käydä kuvailemassa, kun se on valmis. Niinpä. Paikoilla. Kyllä. Homma jatkuu. Semmonen siitä tuli. Joo, kyllä siitä tulee nyt ihan hyvää tiivis. Tiivis mökki. Hyvä, hyvä sitä tuli. Kerrassaan mahtavaa. Kerrassaan mahtavaa. Eikä totta. Näihin tunnelmiin. Näihin tunnelmiin.